Mitä ihmettä, veljekset? Pitääkö näitä asioita näin ratkoa? Nyt tulee tulitusta kukkuloilta ja mereltä. Ei tunnu missään. Minä kestän ja suojelen. Mä tossaan. Osuukohan tuo? Osui. Ei kai tuo lentänyt Katariinan makuhuoneeseen. Vastarannalla oleva mäki on vallattu. Sieltä hän pystyy jo suoraan ampumaan. Kaksi viikkoa taisteltu. Linnan varusväkeä pakenee koko ajan lisää. Jäljellä 350 miestä. Pitäisikö sittenkin antautua?